ollaan nyt Malmin lentokentällä. Me olemme Malmin lentokentän terminaalin katolla. En tiedä mikä tää on, onko tää terminaali vai mikä tää on, mutta katolla ollaan kuitenkin. Ja sen mä tiedän, että jos me nyt tästä tiputtais, niin meillä olisi aivan suora 20 metrin pudotus. Me alas, josta nyt Sami Saikkosen niskaa kyllä, koska Sami Saikkonen on tuolla alhaalla. Ja ei siinä mitään, hieno keli, vähän vilu. Mutta kyllä tässä pärjäillään. Oot ainutlaatuinen, laitan viestin siipiin lennokin. Nyt soi uusi versio Paperilennokista ja siinä tanssia tanssii kivasti. Ja just katsottiin, kun lentokoneet lähtee ilmaan ja täällä on tosi nostalginen fiilis kyllä. Ihan superhieno. Mielessä oot saavuttanut statuksen, missä oot vähemmän totta kuin tarua. Mä haluan kertoa sen, et sua ajattelin. Ja sen kirjoitan siipiin, paperille nokin. Mä haluan, et tiedät sen, oot ainutlaatuinen. Laitan viestin siipiin, lennokin. Onks varoka? Toni, Manta, tuu vähän tänne päin. Ja sitten varokaa. Lähtee nyt tuuleen mukaan kustin päälle. Hyvin se lentää. En olisi uskonut, että olisi lentänyt noin hyvin. Me ollaan sellaisia seikkailuja tehty tämän helikopterin kanssa. No aina yleensä lopuksi joku päässä. Kyllä Kusti ihan kokenut pilotti on crashaa noin kaikki eri paikkoihin. Ottaa vielä yhdet lipsynkat. No niin. Okei. Millä tässä on sammutettu? En mä tiedä. Siitä edestä paljon. No. Joo. Ehkä. Ei. Ei. Tää ei niinku... Tää tekee niinku... Me ollaan opittu vielä sammuttaa. Ei kun nyt se sammus on vähän hitaampi tää. Mä haluun vielä ottaa yhden syyn kanssa tästä yhden tiukan sit sen jälkeen. Mennään tonne ottaa vielä yksi syyn kanssa. Toi oli muuten normaali. Mä haluan kertoa sen, et sua ajattelee se. On jengi, sun ympäriltä. Jes, tanssijat lähti justiin. Saatiin ihan sika hyvät matskut niistä. Me otettiin tuolla GoPro-lentä. GoPro, mikä helikopteri? Lentävällä. Lentävällä. Ei, drooni helikopteri. GoPro 4, se lentää. Se on siitä hyvä. Lentävällä GoProlla otettiin tanssijoista vähän kuvaa ja tuli kyllä hyvä. Sitten otettiin lipsynkat myös sillä samalla laitteella ja nyt mennään vielä johonkin halliin kuvaamaan lipsynkat ja se olisi sitten tältä päivältä siinä ja huomenna nähdään taas. Bye. Meidän kaiutin tänne katolle. Me lähdettiin tekemään muita hommia, niin hän jäi tänne ihan yksi. Nyt mä menen hakemaan häniä. Hieno päivä tänään. Aurinko ruvennut paistaa. Meillä on upeat Vantaan voimisteluseuran Olivean tytöt on voimistelut täällä tehnyt hurjia trikkejä. Oli aika pelottavaa, oli vähän vaarallista ja jännittävää. Ja Roppe on vetänyt tiettyyn taattuun Roppe-tyyliinsä ihan täydellisesti, niin hyvä päivä ja pelättiin huonompaa säätä ja nyt kaikki on niinku tosi jees. Tällainen sitten. Tyvälykö tonne. Joo, mä otan vaikka tän takin peli nyt tässä. Hieno näköinen. Sitä suoja, pelaamaan sitä suoja. Enemmän tuonne päin. Hauska tippu nyt! Tää oli tässä tältä päivältä. Okei. Nyt on koko tämän päivän videot purkissa ja huomenna jatketaan. Saatiin justiin kuvattu tuolla ovilla semmoista hienoa lipsynkkaa. Näin. Ei oikeastaan mitään. Tosi hyvä päivä ollut. Ihan sairaan hieno. Aamulla oli vähän huono keli taas yllättäen.
No nyt on taas tosi hieno keli. Olisi pitänyt illalla mennä kuvaamaan. No ei siinä mitään. Mut toi. Ei mitään. Superhyvä meininki. Huomenna jatketaan.